Niin, kiitos ensinnäkin kutsusta. On mukava tulla tänne ja mua pyydettiin puhumaan Suomen huumetilasta. Ja tosiaan tämä viimeinen aineiston kero oli vuosi sitten syksyllä. Ja sitä suunnitellessa pyrittiin huomioimaan tarve tiedostaa kannabiksen muuntohuumeiden ja lääkkeiden väärinkäytön osalta, joista näistä puhun tänään. Sekakäyttö ja tämä kuntodoping jää nyt ulkopuolelle. Kannabiksestahan on ollut hirveästi puhetta mediassa ja muutenkin se oli, ja nämä kaikki lainsäädännölliset muutokset, mitä Yhdysvalloissa on tapahtunut, niin on kirjoittanut tätä keskustelua. Sen takia haluttiin siitäkin lisää tietoa Suomessa. Muuntohuumeet aiheuttaa huolta koko ajan. Niistä tarvitaan lisää tietoa. Tämä kuntodoping oli nuorisotutkimusverkoston kysely oikeastaan, ja he on raportoinut siitä, että niihin asioihin on, en mene tänään ollenkaan. Tähän valittiin satunnaisesti 7000 henkilöä Suomen väestötietojärjestelmästä. Eli ne oli näitä 15-69-vuotiaita, mutta näistä alle 39-vuotiaista otettiin tämmöinen yliotanta, niitä oli enemmän siinä otoksessa, jotta saataisiin riittävästi tietoa tästä huumeiden käytön osalta aktiivisemmasta väestön osasta. Tämän aineiston keräsi Tilastokeskus, ja me tutkijat saatiin se anonyymissä muodossa, eli nämä ihmiset ei ole meille tunnistettavissa. Ahvenanmaalaiset, laitoksissa asuva väestö ja ilman vakituista osoitetta olevat jää tämän kyselyn ulkopuolelle, koska tämä on postikysely ja niitä lähetetään postitse, mikä tarkoittaa siis sitä, että huumeiden ongelmakäyttäjät jää aliedustetuksi tässä aineistossa. Se on hyvä ottaa huomioon, kun näitä tuloksia tulkitaan. Kysely oli mahdollista vastata netissä. Ensin lähetettiin näille vastaajille kirjeet ja pyydettiin, että annettiin tämä nettiosoite ja pyydettiin, että he vastaisivat siellä, mutta jos he ei vastannut, niin sitten lähetettiin tämä konkreettinen paperilomake postissa ja pyydettiin heitä palauttamaan se. Ja yhteensä 3 kertaa sitten vielä tämän ensimmäisen yhteydenoton jälkeen muistuteltiin heitä vastaamaan siitä. Ja kansainvälinen trendi on ollut se, että nämä vastausprosentit laskee. Ihmiset, en tiedä, tuleeko kyselyjä nykyään niin paljon, että ihmiset ovat aika kyllästyneitä vastaamaan niihin, eli yhä harvemmat haluaa niihin vastata, ja sen takia meillä Suomessakin trendi on ollut laskeva, ja sen takia kiinnitettiin paljon huomiota siihen, että saatais se nousuun. Esimerkiksi täkynä oli se, että kaikkien vastaajien kesken arvottiin 3 iPadia. Saatekirjeitä muotoiltiin erilaisia eri ikäryhmille, kuitenkin ikähaitari oli aika pitkä, 15-69-vuotiaita. Ja meidän työ tuotti tulosta, eli me saatiin tämä laskeva vastausprosentiksi saatiin 50, joka ei ole mikään ihan loistava tulos, mutta olimme tyytyväisiä siihen, että se on kuitenkin puolet niistä vastaajista. Isommasta otoskoosta johtuen meillä oli absoluuttisesti suurempi määrä vastaajia kuin koskaan aikaisemmin, melkein 3500. Tästä nähdään, että naiset, tämä violetti viiva, vastasi miehiä aktiivisemmin, ja nuorin ikäryhmä, 15-24-vuotiaat, vastasi kaikista heikoiten. Ja erityisesti me onnistuttiin aktivoimaan miehiä vastaamaan. Eli miesten ja naisten vastausosuuden ero oli 13% yksikköä 2010, mutta 2014 se oli vain 10%. Eli oltiin tyytyväisiä myös tähän tulokseen. Mutta sitten mennään näihin itse tuloksiin. Ensin huumeiden tarjonnasta ja saatavuudesta. Vuonna 2014 35% vastaajista raportoi, että heillä on joskus elämän aikana tarjottu huumeita ilmaiseksi tai ostettavaksi. Vuoteen 1992 nähden niin käyrä on ollut nouseva. Myös tämä viimeaikainen tarjonta on lisääntynyt viimeisen 4 vuoden aikana. Eli 2010 se oli 7%, oli viimeisen vuoden aikana
tarjottu huumeita ilmaiseksi tai ostettavaksi, ja vuonna 2014 se oli 13. Ja tässä 2014 kyselyssä kysyttiin ensimmäisen kerran, kuinka helppoa tai vaikeaa olisi saada hankituksi 24 tunnin sisällä joko kannabista tai sitten muita huumeita. Ja kolmasosa vastaajista raportoi, että kannabiksen pikainen hankinta olisi helppoa tai melko helppoa. Ja sitten muiden huumeiden kohdalla tämä osuus oli 17%. Tätä huumeiden käyttöä ja kokeilua mitataan kansainvälisesti kolmella erilaisella mittarilla. Ensimmäinen on elinikäisprevalenssi, eli että onko käyttänyt tai kokeillut joskus elämänsä aikana. Tämä on aika lavea määritelmä tai mittari, koska se saattaa olla, että on joskus aikaisemmin käyttänyt huumeita, mutta ei koskaan sitten enää sen jälkeen. Sitten toinen mittari on vuosiprevalenssi, joka kertoo viimeisen 12 kuukauden aikaisen kokeilun tai käytön. Ja sitten kolmas mittari on tämä viimeisen 30 vuorokauden aikainen käyttö, eli kuukausiprevalenssi, joka sitten kertoo, toki siihenkin sisältyy näitä kokeiluja, mutta saattaa kertoa myös tämmöistä säännöllisemmästä käytöstä. Huumeiden käyttö on lisääntynyt Suomessa. Vuonna 2014 17% suomalaisista raportoi joskus elämänsä aikana kokeilleensa jotain huumetta. Miehillä se osuus oli suurempi, 25%, naisista 15%. Ja tämän aikana taas miehiä oli enemmän kuin naisia. Ja tämä 6% tarkoittaa 250 000 suomalaista. Ja kuukausiprevalenssi oli 2%, jälleen miehiä enemmän kuin naisia, ja 2% väestöstä on 90 000 ihmistä. Ja tästä tosiaan nähdään, että erityisesti tämä huumeiden käyttö on lisääntynyt miehillä, naisilla se on ollut tasaisempaa tai sitä ei ole ollut ollenkaan. Tässä on eri aineiden elinikäisprevalenssi, eli sitä, että onko joskus elämänsä aikana kokeillut. Ja nähdään, että kannabis kulkee täällä ihan omilla luvuillaan. Se on selvästi yleisin Suomessa kokeiltu tai käytetty huume. Eli 2014 niin 19% oli joskus elämänsä aikana kokeillut kannabista. Seuraavaksi yleisin on lääkkeiden väärinkäyttö tai, kuten tuolla lukee, rauhoittavien uni- ja kipulääkkeiden käyttö ei-lääkinnälliseen tarkoitukseen. Se on pysynyt varsin stabiilina tässä 2000-luvulla. Pientä vähennystä tai laskua täällä näyttäisi tapahtuneen, mutta me vähän tarkennettiin sitä kysymystä, korostettiin, että nimenomaan tarkoitetaan reseptilääkkeitä, joten se saattaa johtua siitä. Sitten näitä muita aineita, amfetamiinia, ekstaasia, kokaiinia, niin on huomattavasti vähemmän. Amfetamiinia oli vuonna 2014 kokeillut 3% väestöstä, ekstaasia 2,6 ja muita on sitten vielä vähemmän. Ja näistä kannabis ja ekstaasi oli ainoat, joilla tämä kasvu oli tilastollisesti merkitsevää. Sitten tarkastellaan vuoden 2014. Nämä on taas näitä elinikäisprevalensseja. Tässä on katsottu vierekkäin kaikkia vastaajia ja sitten nuorten aikuisten, eli 25-34-vuotiaiden ikäryhmää. Ja nämä punaiset palkit on kuva kaikkia ja siniset palkit näitä nuoria aikuisia. Ja nähdään, että nuorten aikuisten joukossa nämä huumekokeilut on huomattavasti yleisempiä kuin väestössä keskimäärin. Eli tässä ensimmäisenä on kannabis, jossa siis 19% koko väestöstä oli kokeillut sitä, kun sitten näiden nuorten aikuisten osuus kohdalla 38% heistä oli joskus elämänsä aikana kokeillut kannabista. Ja oikeastaan kaikissa näissä muissakin aineissa se on melkein tuplasti enemmän tai
tuplasti enemmän näitä kokeiluja kuin nuorilla aikuisilla kuin sitten vanhemmissa ikäryhmissä. Vuonna 2014 uusina aineena kysyttiin metamfetamiinia, sitten näitä katinoneja, mä en vaan löydä sitä tuossa kohtaa, missä on siis MDPV ja alfa-PVP, synteettisiä kannabinoideja ja ilokaasua, mefedronia ja ilokaasua. Ja nähdään, että näissä muuntohuumeissakin nämä prevalenssit on aika alhaisella tasolla, noin 1% luokkaa väestössä. Mefedronia ei ollut koittanut kukaan, vaikka Euroopassa siitä ollaan oltu huolissaan, erityisesti taitaa olla Englanti, jossa sitä esiintyy. Ja tämä ilokaasun käyttö oli vahvasti esillä vuonna 2013, kun sitä kaupattiin avoimesti viihdekäyttöön. Ja kaikista vastaajista 2% ja sitten näistä nuorista aikuisista 5% oli vähintäänkin kokeillut sitä, joka kertoo siitä, että tämä medianäkyvyys ja markkinointi sai nuoret kiinnostumaan tästä. Mutta koska tätä kysyttiin nyt eka kertaa, niin ei voida tietää, että onko tämä tämmöinen joku kestävämpi trendi, joka mahdollisesti kasvaa, vai onko tämä vain joku ohimenevä muoti-ilmiö. Sitten mennään kannabikseen, joka on se kaikista yleisin aineista. Mielenkiintoista katsoa sitä vähän tarkemmin erikseen. Tässä on kuvattu trendit, elinikäisprevalenssi, vuosiprevalenssi ja kuukausiprevalenssin osalta. Ja jos tarkastellaan ensin tätä elinikäisprevalenssia, niin kannabikokeilut on lisääntynyt erityisesti täällä 25-34-vuotiaiden keskuudessa, ja siellä se on yleisintä, eli se oli se 38%, joka 2014 oli kokeillut kannabista. Nämä 35-44-vuotiaatkin on ohittanut 15-24-vuotiaat näissä kokeilujen yleisyydessä. Mutta täällä nähdään, että vanhin ikäryhmä, 45-69-vuotiaat, niin myös heillä nämä kokeilut on lisääntynyt, kuten myös täällä vuosiprevalenssin ja kuukausiprevalenssin osaltakin. Viime vuoden aikainen käyttö tai kokeilu oli yleisintä näillä 15-24-vuotiailla, hyvin lähellä sitä oli näillä 25-34-vuotiailla. Vanhemmissa ikäryhmissä sitä oli huomattavasti vähemmän, mutta täälläkin nähdään, että 2010-2014 niin siellä on tapahtunut nousua. Ja kuukausiprevalenssit on tietysti kaikista alhaisimpia, koska se kertoo siitä viimeaikaisemmista ja mahdollisesti vähän säännöllisemmästä käytöstä. Täälläkin yleisintä se oli 15-24 ja 25-34-vuotiailla. Ja vaikka tästä tätä eroa ei kauhean hyvin näe, mutta tämä kuukausiprevalenssikin oli täällä vanhimmassa ikäryhmässä noussut vähän. No sitäkään ei tiedetä, että miten tämä jatkuuko tämä trendi semmoisena, että myös vanhemmissa ikäryhmissä tämä käyttö yleistyy, vai onko se ehkä tämä yksi mittauspiste, mutta jatkoa odotellaan ja nähdään, miten sen kanssa käy. Mutta siis pointti tässä oli se, että tämä lisääntyy myös vanhemmissa ikäryhmissä, että se ei ole pelkästään niin kuin nuorten juttu. Koska sitä nuorille esiintyy enemmän, niin katsotaan sitä vielä vähän tarkemmin. Tässä slaidissa kuvataan kannabiksen viime vuoden aikaista käyttöä alle 35-vuotiailla sukupuolen mukaan. Ja nähdään, että tämä kannabiksen käyttö on kasvanut eniten tässä 25-34-vuotiaiden miesten ryhmässä, jos verrataan tai katsotaan täältä vuodesta 1992 lähtien. Yleisintä siis heillä. Ja sitten myös näillä 15-24-vuotiailla miehillä käyttö, viimeisen vuoden aikainen käyttö on yleistynyt, kun sitten taas naisilla 2010-2014 se on pysynyt suhteellisen tasaisena. Sitten on pari taulukkoa, on vähän ikävämpiä katsoa, mutta yritetään selvitä siltikin tai näistä. Tämä ensimmäinen kuvaa kannabiksen käytön insidenssiä sukupuolen iän mukaan. Ja tämä insidenssi tarkoittaa, paljonko väestöstä on uusia kannabiksen kokeilijoita, jotka on siis viimeisen 12 kuukauden aikana
kokeillut kannabista ensimmäisen kerran elämässään. Ja vuonna 2014 näitä oli 1% väestöstä, joka vastaa siis 40 000 suomalaista. Vuonna 2014 40 000 suomalaista oli ensimmäistä kertaa elämässään kokeillut kannabista. Ja se on kasvanut, kun verrataan tänne aikaisempiin vuosiin. Täällä se on ollut aikaisemmin noin 0,5% ja nyt se oli 1. Miehillä nämä uusia, miesten keskuudessa näitä uusia käyttäjiä on vähän enemmän kuin naisissa. Ja ei ollutko sinänsä yllättävää, että nuorissa näitä uusia kokeilijoita on enemmän kuin muissa ikäryhmissä. Joskin on huomioitava, että täällä siis uusia kokeilijoita on myös näissä vanhemmissa ikäryhmissä. Sitten tämä toinen taulukko kuvaa tämmöisiä kannabiksen käytön jatkuvuuskertoimia, joka on siis prosenttiosuus kannabista joskus käyttäneistä, tai siis kannabista viime vuoden, eli siis se on prosenttiosuus joskus kannabista kokeilleista, jotka on käyttänyt kannabista myös viimeisen vuoden aikana. Tässäkin tietysti voi olla niin, että on joskus koittanut kerran ja toisen kerran viimeisen vuoden aikana, että tämäkään ei niin kuin sinänsä välttämättä kerro kauhean jatkuvasta käytöstä, mutta antaa jotain osviittaa kuitenkin siihen. Ja tämä käyttöään jatkaneiden osuus näyttäisi kasvaneen. Se oli 25% kannabista joskus käyttäneistä oli käyttänyt sitä myös viimeisen vuoden aikana. Ja se voi viitata siihen, että nämä pysyvämmät käyttötavat yleistyy. Mutta toisaalta sitten samalla hyvä huomata se, että ainakin 3/4 joskus kannabista kokeilleista ei ole jatkanut sitä käyttöään, joka sitten puolestaan tukee sitä, että kannabis on yleensä tämmöinen niin kuin ohimenevä vaihe elämässä, mikä jää sitten sinne menneisyyteen. Ja täälläkin taas näitä kannabisen käyttöön jatkavia oli miehissä enemmän kuin naisissa. Tässä 15-24-vuotiaista lähes puolet oli jatkanut sitä käyttöään tai kokeilujaan, ja tässä nuorten aikuisten ryhmässäkin noin 1/3. Sitten siirrytään käytöstä asenteisiin. Ja tässä huumekyselyssä kysyttiin, että kuinka suuri terveydellinen tai muu riski aiheutuu, jos kokeilee kannabista 1-2 kertaa, juo humala vähintään kerran viikossa, tupakoi vähintään askin päivässä, polttaa kannabista säännöllisesti tai kokeilee heroinia 1-2 kertaa. Ja tässä on kuvattu nyt niiden vastaajien osuus, jotka vastasivat, että on vähäinen tai ei riskiä, jos tekee jotain näistä. Ja nähdään, että kannabiksen kokeiluun liittyviä terveys ja muiden riskiin kohdistuvat asenteet on lieventynyt huomattavasti. Eli vuonna 2014 50% näistä vastaajista oli sitä mieltä, että jos kokeilee kannabista 1-2 kertaa, niin siinä on korkeintaan vähäinen riski. Miehissä tämä näin ajattelevien osuus oli vielä korkeampi, 60% miehistä ajatteli näin, naisista 39%. Nuorimmasta ikäryhmästä 15-24-vuotiaista 63% oli sitä mieltä, että kannabiskokeiluissa ei juurikaan ole riskejä, ja näissä nuorissa aikuisissa 71% ajatteli näin. Eli nämä olivat näitä kannabiksen kokeiluun liittyviä, mutta sitten tämä pinkki viiva täällä on kannabiksen säännöllinen käyttö. Täälläkin on vuodesta 2006 lähtien tapahtunut lieventymistä, eli 2014 13% ajatteli niin, että jos käyttää kannabista säännöllisesti, niin siinä on vähäinen terveydellinen tai muu riski. Jälleen miehet ajatteli vielä lievemmin tästä, 19% miehistä ja naisista 7% oli sitä mieltä, että on vähäinen riski kannabiksen säännöllisessä käytössä. Ja 25-34-vuotiaista 26% ajatteli näin. Vihreä viiva täällä alhaalla on heroinin kokeilu ja suhtautuminen siihen on pysynyt varsin kriittisenä, joka
saattaa viitata siihen, että aiempaa useammin suomalaiset tekee eron kannabiksen ja muiden huumeiden välille. Ja se, että nämä kannabiksen kertakäyttöä koskevat riskikäsitykset on lieventynyt, niin ei sinänsä ole ristiriidassa tutkimustulosten kanssa, mutta se saattaa kuitenkin laskea kynnystä kokeilujen tekemiseen. Ja tämä koskee varmaan erityisesti nuoria, mutta toisaalta on samalla tärkeää pitää mielessä, että kaikki ne, jotka ajattelee, että kokeilut on riskittömiä, ei kuitenkaan itse lähde niihin kokeiluihin. Ja sitten taas suhtautuminen aikaisempaan myönteisemmin tähän kannabiksen säännölliseen käyttöön voi ennakoida sitä, että jatkuvampi käyttö lisääntyy ja sitä myöten sitten mahdolliset haitat. Ja tämän säännöllisen kannabiksen käytön riskit nähdään jo suurempina kuin päivittäisen tupakoinnin riskit, vähäisempinä, sanoin väärin. Kannabiksen säännöllisen käytön riskit nähdään vähäisempänä kuin säännöllisen tupakoinnin tai päivittäisen tupakoinnin riskit, ja jo aletaan lähestyä tätä humalajuomisen käyrää. Ja itse asiassa nuorten aikuisten joukossa viikoittaisen humalajuomisen riskit nähdään nyt jo säännöllistä kannabiksen käyttöä suurempina. Eli täällä 20% näistä alle 35-vuotiaista ajatteli, että on vähäinen riski, jos juo humalaa viikoittain, mutta suurempi osuus, yli 20% näistä ajatteli, että kannabiksen polttaminen, säännöllinen polttaminen on riskitöntä. Ehkä selitin vähän huonosti, mutta siis kuitenkin nähdään, kannabiksen säännöllinen polttaminen nähdään riskittömämpänä kuin säännöllinen humalajuominen nuorten keskuudessa. Mutta toisin sitten kuin nämä riskikäsitykset, niin suomalaisten mielipiteet siitä, että voiko huumeita käyttää sellaisella kohtuullisella tavalla, josta ei aiheudu ongelmia, niin ei juurikaan ole viime vuosina muuttunut. Eli 73% vastaajista, jotka on nämä vihreä ja punainen palkki täällä, suhtautuu kriittisesti siihen, että huumeita voisi käyttää kohtuullisella tavalla. Joskin pitää huomioida, että nämä myönteisesti suhtautuvien osuus on täällä 2000-luvulla kasvanut, mutta silti tämä on selvä vähemmistö suomalaisista. Ja katsotaan tätä vielä vähän tarkemmin. Eli tässä on nyt niiden osuus, jotka on täysin tai jokseenkin samaa mieltä tämän väittämän kanssa, ja miehet ja naiset ikäryhmittäin nämä trendit tulee tässä kuviossa. Eli siis 17% kaikista oli sitä mieltä, tai täysin tai jokseenkin samaa mieltä siitä, että huumeita voi kohtuukäyttää. Miehistä 22% ja naisista 11%. Ja taas myönteisimmin suhtautui nämä 25-34-vuotiaat miehet, joista peräti 41% oli sitä mieltä, että huumeita voi käyttää myös ongelmattomalla tavalla. Naiset suhtautui kriittisemmin kuin miehet, ja kaikista liberaalein näkökulma täällä oli näillä 15-24-vuotiailla naisilla. Ja vaikka niissä kannabiksen käyttöön liittyvissä riskikäsityksissä oli tapahtunut paljon lieventymistä, niin siitä huolimatta selvä enemmistö suomalaisista oli kannabiksen käytön sallimista vastaan. Ja 2014 73% oli täysin tai jokseenkin eri mieltä sen kanssa, että marihuanan ja hasiksen käyttö tulisi olla sallittua. Ja sitten 17% oli sitä mieltä, että tai kannatti sitä sallimista. Tässä on tapahtunut vähän muutosta toki vuoteen 2010, mutta aika vähän, ja tässä on vasta kaksi mittauspistettä, että kovin tarkkaan ei siitäkään trendistä voi sanoa. Mutta siis tosiaan nämä
mielipiteet kannabiksen käytön sallittavuudesta on lähempänä näitä kriittisiä näkemyksiä huumeiden kohtuukäytöstä kuin näitä lieventyneitä riskikäsityksiä. Ja samoin selvä enemmistö väestöstä arvioi Suomen huumeongelman suureksi tai kohtalaiseksi, eli nämä pinkki ja violetti palkki täällä, 76%, eli 2/3 arvioi, että Suomessa on kohtalainen tai suuri huumeongelma. Ehkä tämä liittyy tähän kannabiksen käytön sallimiseen siinä mielessä, että vaikka riskikäsitykset lientyy, niin kannabiksen käytön sallimista ollaan vastaan senkin takia, että ajatellaan, että jos siitä tulisi sallittu, niin tämä huumeongelma saattaisi kasvaa entisestään. Ollaan melkein lopussa yhteenvetona vielä. Tämä huumeiden kokeilu ja käyttö on Suomessa edelleen yleistynyt, ja erityisesti se on yleistynyt miehillä. Kannabis on selvästi yleisin huume, ja muita huumeita on huomattavasti vähemmän. Mutta toisaalta on hyvä muistaa, että tästä matalasta prevalenssista huolimatta näitä muuntohuumeita vähintäänkin satunnaisesti kokeilevia on joitakin kymmeniä tuhansia Suomessa. Ja varsinkin kun sitä ajattelee, että miten arvaamattomia tai miten huonosti niitä muuntohuumeita tunnetaan, niin se kyllä on sinänsä huolestuttavaa. Ja erityisesti kannabiksen nämä riskikäsitykset on lieventyneet ja tehdään eroa kannabiksen ja muiden huumeiden välille, mutta muuten näihin huumekysymyksiin suhtaudutaan melko kriittisesti. Ja näitä tuloksia on julkaistu Yhteiskuntapolitiikka-lehdessä tänä syksynä, sieltä voi lukea lisää.